pimeä, niin se ei näy tässä videopätkällä. Paitsi tuo maha aina näkyy. Vähän jalasta tuosta. Ei, siis ei ole totta, kun se vaan makaa tuossa. Ei, kissat ei näytä mahaansa muuta kuin silloin, kun niillä on äärimmäisen rento ollut. Hännästä. Elää tulee. Ja sitten kun ei saa Hirveän kimeä, mutta se ei missään muuta. Niin, hiljaa. Oh, se lähti. Ei vittu tota meidän kissa. Ei voi olla tommonen kissa. Niin. Hyvä nuo korvat, kun ne on tolleen... Oh! Jumalauta. Kohta nimittäin sattuu jotakin. Nimittäin rosinia todennäköisesti. Aika hyvät niskalenkit oli jo kissalla käseen. Kai se nyt kynsi. Ei se taas ihan... Niin. Se näyttää ihan samalla tavalla kuin ihmiselläkin näyttää sille, kun ei sillä ole niin. Kevyttä läpsyä. Vittu nuo korvat huvittavat, kun on... Kato. Mitä tekis nappi? Ja taas lähetti. Ja kohta tänne päin. Apua, oli ihan hiljaista. Tukas takaisin tatamille, ettei vedä vaan. Se on vähän ennen kuin se korjaa tuolta, se otetaan niin se kissalle tuolla. Kato! Nyt se kuristaa sitä. Voi kun ne hallii. Ota kuvaa Eeri vaan. Ota voi kun ne hallii.